Ja tervetuloa Tyrnevä Showhun. Olen ammattitaikuriohjaaja, käsikirjoittaja, keksijä Tatu Tyni. Ja tämän jakson aihe on turha sota. Täysin turha. Ylipäätänsä sodat on turhia, mutta tämä varsinkin. Ja mennäänpä sitten katsoa vähän näitä, mitä nytten tulee näitä tietoja. Niin tämä on X:stä Twitteristä Kim.comin, the latest Ukraine numbers. 1,8 miljoonaa uhria, 780 000 kuollutta, tapettua niin kuin helmikuusta 2022 lähtien. Niin on tuommoinen. Ja sitten jos me otetaan sitten tämä niin kuin suomenkielisenä, niin tässä on sitten MV-lehdestä. Eli 720 000 kuollutta, 1,8 miljoonaa haavoittunutta, 650 lentokonetta, 280 helikopteria, 34 000 lennokkia, 580 ilmantorjunnan järjestelmää, 18 700 panssaroitua ajoneuvoa ja niin poispäin ja niin poispäin. Ja tämän päivän MV-lehdestä voitte käydä lukemassa. Kevan joukkojen tappiot arvioidaan yli 2,5 miljoonan miehen helmikuusta 2022. Ja tähän on tosiaan lähde toi Kim.com. Ja sitten siinä on tämä. Voitte käydä itse tsiikaamassa molemmat. En ota kantaa, pitävätkö nämä luvut paikkansa. Mutta vastaavia tietoja on hyvin, hyvin monesta lähteestä. Ihan niin kuin, kun siellä on käynyt siviilihenkilöitä lomailemassa, niin ne on kertonut jo yli puoli vuotta sitten, niin kuin, että nämä on todella rankat nämä luvut. Ja sitten niin kuin pari kuukautta sitten siellä äsken sanoi, että 31 000 on kuollut. Niin se on vaan ukrainalaisia sotilaita, niin se on vaan valitettavaa, että sieltä suunnasta ei niin kuin sitä totuutta tule. Ja minäkään en nyt sano, että nämä ovat akuutit numerot, mutta pahaltahan nuo vaikuttaa. Ja siksi tämä on niin kuin oleellista, että tämä on niin, kuin niin turha sota, mitä jos koskaan pitänyt käydä, niin kuin oikeastaan sodat on. Mutta tämä keväällä 22, siellä oli jo se Istanbulin rauhansopimus hyvin pitkällä ja niin kuin käytäntöönpanoa vaille, niin sitten brittien pääministeri lentää sinne kieltämään sen. Ja tämä on hirveätä nähdä tätä suomalaista sotauhoa, missä ovat lisää. Me ollaan itse niin kuin 170 miljardia valtionvelkaa menee rikki tässä ihan vuoden vaihteessa. Ja nyt meidän eduskunnalla on 205 miljardiin euroon varaa vetää. Nyt katsotaan, minkälaisia näitä konkurssiaaltoja, YT-neuvotteluita ja muuta näin tuolla tapahtuu kaikkialla. Me ollaan nyt saari tällä hetkellä. Me ollaan vedetty Suomi todella heikkoon jamaan. Ja sitten jatketaan tätä toimintaa. Ja otetaan tästä nyt vaikka tämmöinen. Eli naapuriseuran sanomat. Mauno Saaren juttu 14.10.24. Eli Nord Stream -putkiston räjäytys alkaa selvitä. Yllätys ei ole, että uudet tiedot vahvistavat Seymour Hersin tekemää selvitystä. Tanskassa Kristiansø-saaren satamanpäällikkö John Anker Nielsen on puhaltanut pilliin ja poistanut suukapulansa, joka hänelle pantiin 2 vuotta sitten vaatimalla, että hän vaikenee havainnoistaan. Nielsen kertoi Politiken lehdelle, että hän havaitsi pari päivää ennen putkiston räjäyttämistä aluksia niiden lähistöllä. Alusten transponderit eli paikantimet oli mykistetty, mikä johti siihen, että Nielsenin johtama ryhmä oletti jonkun olevan merihädässä. Ryhmä lähti auttamaan. Tuossaan perille he havaitsevat Yhdysvaltojen sota-aluksia, niiden joukossa Gears Zarge-niminen alus. Kun Nielsen miehistöinen lähestyi sotalaivoja, hänelle viestitettiin, että hänen piti poistua paikalta.
Gears Sarge oli juuri se alus, joka 3 kuukautta aiemmin oli osallistunut samoilla vesillä Baltops-sotaharjoitukseen. Gears Sarge pystyy kuljettamaan mukanaan syvävesisukelluksiin tarvittavia pienoissukellusveneitä. Gears Sargen 2 eri käynnin jälkeen avoimeksi jää enää kysymys, mitä kummallakin kerralla tehtiin. Oliko ensimmäinen kerta pelkkä harjoitus ja toinen toimeenpano, vai asettiinko räjähteet jo ensimmäisellä kerralla ja toisella tehtiin ne laukaisu valmiiksi? Sama päällikkö Nielsen on ilmaissut pitävänsä Hersin selvitystä oikeana. Nord Stream-räjäytyksestä on esitetty monenlaisia teorioita. Yhdysvaltain presidentti Joe Biden sanoi TV-uutisissa, että Nord Streamia ei ole, jos Venäjä hyökkää Ukrainaa. Kun putket räjäytettiin, Suomessakin esitti arveluita. Eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho sanoi, että katset kääntyvät itään, vaikka todisteta ei vielä ole. Puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Antti Häkkänen, nykyinen puolustusministeri, oli varovaisempi, mutta viittasi hänkin epäsuorasti Venäjän syyllisyyteen. Jep. Ja sitten tuossa on toi loppu, niin amerikkalainen tutkiva journalisti Seymour Hersh esitti vankasti pohjustetun näkemyksen, että räjäytyksen toteutti Yhdysvallat, jota Norja auttoi. Paljastus perustui Hershin sisäpiirilähteisiin, joita hän ei julkistanut. Konkari-toimittajaa vastaan hyökättiin jutun jälkeen monelta taholta. Ja taas tähän sitten vielä tämmöinen juttu Pekka Toverin propagandaa. Eli osallistuin 18.3.23 Karjan fokuksessa Raaseporin kokoomuksen järjestämään tilaisuuteen, joka oli Pekka Toverin kansanedustaja ehdokas kenraalimajuuri alustamassa Ukrainan sodasta ja Suomen turvallisuudesta. Mutta itse asian alustuksessa asiallisesti käyttäytynyt Toveri ei sanonut yhtään positiivista asiaa Venäjästä ja vastaavasti ei negatiivista Ukrainasta, vaikka yleisessä tiedossa on maan olevan yksi maailman korruptoituneimmista maista. Yleisöstä kysyttiin, kuka räjäytti Nord Stream -kaasuputket. Toveri vastasi, että Venäjä. Toveri vastasi, että Venäjä. Propagandaa on aatteen tai opin järjestelmällistä levitystä, jolla pyritään muokkaamaan mielipidettä. Propaganda on tavoitteellista, harkittua ja järjestelmällistä pyrkimystä manipuloida ihmisten uskoja, asenteita tai tekoja. Propaganda luo mielikuvan ja pyrkii hallitsemaan mieliä. Se ruokkii ennakkoluuloja, yhdenmukaistaa ajattelua ja vaientaa erimieliset. Propaganda on aina massoihin vaikuttamista, ei vain kahden yksilön välistä viestintää. Ja tuolla tilaisuudessa niin se koko yleisö osti sen, että Venäjähän ei itse räjäytti ne omat putkensa, jotka ne olisi vaan voinut sulkea, jos eivät halua, että niitä käytetään. Näin se sotapropaganda toimii. Ja Suomi on kovan sotapropagandan alla ollut jo useamman vuoden tässä. Ja tämä on ikävä tilanne. Ja se on niin kuin tämä Ukrainan katastrofi vaan menee pahemmaksi ja pahemmaksi. Ja nyt kun täältä tulee näitä erilaisia tietoja, että sitten noin tuommoiset, että siellä olisi yli 600 000 kuollutta venäläistä sotilasta ja niin poispäin, niin mietipä järjellä, miten he olisivat sitten voineet liittää tämän 4 näitä maakuntaa tai aluetta, Donbas, Luganski ja nämä 2 muuta, niin Venäjään, jos ne luvut olisivat semmoinen. Että vaan täältä ympäri maailmaa tulee tietoa hyvin eri lähteistä, että tämä näin Ukrainalla menee tällä hetkellä todella heikosti. Ja ne Kurskin tapahtumat, niin siellä on eri lähteiden mukaan yli 20 000 mennyt ukrainalaisia sotilaita siinä. Niin ei tässä ole mitään järkeä. Ja nyt tämä on hieno juttu, että tuota alkaa, niin kuin Saksastakin kuuluu, että rauha pitäisi saada, rauha pitäisi saada. Ja nyt Suomessa meidän pitäisi alkaa tekemään sitä myös, että rauha, koska sitä enemmän Ukrainasta jää jäljelle, mitä nopeampaa sinne se rauha tehdään. Tämmöinen lyhyt jakso tähän nyt ajankohtaisia juttuja. Ja tosiaan sitten Tatu Tynin Magic Castle, taikashow, eli Hollywoodin legendaarinen Magic Castle herää henkiin, niin se on 26.10. Joensuun näyttämöllä nähtävissä.
meidän kiertojen versiomme, niin laitan tähän loppuun tämmöinen traileri pyörimään esityksestä.